yhteistyön tietokoneenhallin. Länsi-Suomessa Ruotsin alueella se on 67% vastaajista, Itä- ja Pohjois-Suomessa 65. Kysymystä laajemmin kello 17 lähetyksessä. Pääministeri Jyrki Katainen sanoi, että hallituksen ensi viikon budjettiriihessä ei tehdä uusia leikkauksia valtionmenoihin. Tämänhetkisen arvion mukaan uusien leikkausten aika on ensi keväänä, sanoi Katainen pääministerin haastattelutunnilla Radio Suomessa. Ensi viikolla ainoastaan vahvistetaan viime keväänä sovitut säästötoimet. Samalla tehdään rakenteellisia muutoksia, joilla Suomea taas luotetaan, pääministeri sanoi. Katainen sanoi myös olevansa huolissaan Suomen valtionvelan luottoluokituksesta. 3A-luokituksen menettäminen lisäisi korkokustannuksia. Jos valtionlainojen korot nousevat, se vaikuttaa Kataisen mukaan myös asuntovelallisten ja yritysten korkoihin. Saksalaislehti Der Spiegelin mukaan Yhdysvaltain kansallinen turvallisuusvirasto NSA on vakoillut YK:n päämajaa. Der Spiegel on saanut haltuunsa asiakirjoja, jotka osoittavat New York